No niin, lähtöpäivä on koittu. Tää on vielä tämmönen loppukatselmusvideo täältä kämpältä, että minkälainen tää nyt oli. Olkkari, tuulis, keittiö, Taimilan tonoppa. Täältä katsotaan makkaria. Täältä on master bedroom with second balcony. Tuossa oli toinen balcony tuossa toisessa suunnassa. Yksi tilkku. Täällä on tämmönen vessa. Vaatekaappeja. Täältä tulee seuraava huone ja könsi. Valot ei näköjään toimi, mutta pari sänkyä. Yksi telkkari kanssa. Ja toinen vessa. Ei niin, kolmas vessa. Täällä on myös suihku. Eli pari suihkua, 3 vessaa, 2 makkaria ja 1 olohuone. Ja nyt lähdetään sitten Pyyhkäseen kotiin päin. Let's get